Lähtö hyväksytään. Tasainen kiihdytys sisältä yksi Amazing Tycoon puolustaa johtopaikkaa. Kaksi Phantom Factor rinnalla ja ulkoalataa kovat piippuun kuusi New Crow Waylon ja pyrkii johtoon saakka. Välissä kaksi Phantom Factor kuitenkin vastaa ja kuusi New Crow Waylon laukkaa. Yksi Amazing Tycoon on johtavan takana, kolme Andy Velvet sisällä kolmantena, toisella ensimmäisenä neljä No Wise ja kolmatta jäänyt kiertämään puolestaan kahdeksan My Radio Gaga. Ari Moilanen ajaa sillä eteenpäin, toisella toistaiseksi toisena seitsemän PTC Revit, nyt kolmantena kun kahdeksan My Radio Gaga toisella veturiksi, 15-6 on avauspuolikas. Sisällä neljäntenä viisi Santos Brave, toista rataa neljäntenä yhdeksän Alfred Deluz, sitten sen takana toisella radalla pitkin viidentenä kymmenen Heisella, sisällä viidentenä 12 Jetset Vice ja kuudentena 11 Jackpot Aria. Muut tavoittaa myös alkuun laukannut, ensimmäisen karteeseen laukannut kuusi New Crow Waylon. Kartaan etusuoralle. Sinne numeron kaksi Phantom Factor, Iikka Nurmonen komennossa, rinnalla kahdeksan My Radio Gaga ja Ari Moilanen. Toinen pari yksi Amazing Tycoon ja neljä No Wise. 1000 metriä ravataan aikaan 19.0. Kolmas pari on kolme Andy Velvet, seitsemän Petey's Revit, neljäs pari viisi Santos Brave, yhdeksän Alfred Deluz, viides pari 12 Jetset Vice, 10 Heisella, joka nousee kiriin kolmannelle. Sen eteen vaihtaa 9 Alfred Deluz, Jetset Vice kohoaa samalla toiselle radalle. Toisella viimeisenä kuusi New Crow Waylon, nyt nousee kolmannelle myös seitsemän PT's Revit, neljä No Wise, näin neljä hevosta kolmannen radan letkassa, kun kaadutaan viimeistä kertaa takasuoralle. Neljä No Wise vaihtaa takaisin toiseen ulos ja kahdeksan My Radio Gaga hiilostaa kärjessä numeroa kaksi Phantom Factor. 19.4 on kolmas väliaika, hyvin tulee kolmatta rataa ja seitsemän PT's Revit kärjen ulkopuolelle. Kolmannelle mahtunut nostamaan myös 12 Jetset Vice, kun 9 Alfred Deluzin kiri ei kanna, se vajoaa hännille. Ja loppukarteessa, kun ollaan 8 My Radio Gaga saa otteen numerosta 2 Phantom Factor. Tämän taakse jäävät pussiin 1 Amazing Tycoon, 3 Andy Velvet. Tuo johtavan ulkopuolelle etemässä puolestaan 7 PT's Revit ja 12 Jetset Vice nousee kolmanneksi. Loppusuoralla ollaan ja 8 My Radio Gaga johtaa. 7 PT's Revit tulee aivan ulkopuolelle. Hyvin kirii myös 11 Jackpot Aria kolmas matsiin ja nouseekin kolmanneksi voittoon 8. My Radio Gaga. Kuusitoista-neljä päätöspuolikas, lähdön neljä esittelyn aikaa 11 minuuttia ja neljäs lähtöön käynnistää Toto 6-5 peli. Voittajaksi vahvistetaan 8 My Radio Gaga, Ari Moilanen 18-2. Esittäytymässä kolmannen lähdön voittanut numero 8 My Radio Gaga. Lundengen Invest AB on kasvattaja, Street Team Haminasta omistaa Pia Huusari valmentaa ja ohjissa istui Ari Moilanen. Lämpimät onnittelut voitosta. My Radio Gaga. Hyvä biisi ja hyvä hevonen. Nimittäin aika väkevällä suorituksella voittoon tässä ja Ari Moilanen kohentaa asemiaan tuolla Vermon ajajaliigan tiukassa kärkimatsissa.